ich leide in. Minun kansani, siirtolais kansa, kauas jäi synnyin maan ja Jumalaan. Siirtolais kansa, oi minun kansani, yhteyden tunnen sen kanssasi. Vuodet vieri eteenpäin, on olan jää eilinen. Uuden maan maisemat jo tyydyttää. En mä palaa eiliseen, huomiseen vain katselen. Se on täynnä toivoa ja rikkautta. Minun kansani, siirtolaiskansa, kauas jäi synnyin maan ja Jumalaan. Siirtolaiskansa, oi minun kansani, yhteyden tunnen sen kanssasi. Tätä maata rakastan, oppihan se helmahan. Uuden alun täällä sain ja huomisen. Mitä rikkaus tarkoittaa, jos sielunsa kadottaa? Sulta kysyn kansani, minne kuljetkaan. Minun kansani, siirtolaiskansa, kauas jäi synnyin maan ja Jumalaan. Siirtolaiskansa, oi minun kansani, yhteyden tunnen sen kanssasi. Kauas jäi Jumala, vielä hän sua odottaa, tarjoaa sinulle armoaan. Et hän yltä kutsuaan, lähde häntä seuraamaan. Jeesus vain yksin on tie luokse Jumalaan. Minun kansani, siirtolaiskansa, vielä löytää voit sen tien pelastukseen. Siirtolaiskansa, oi minun kansani, elämän saat iäisen kautta Jeesukseen. Jumalan rauhaa teille, hyvät katselijat, ja tervetuloa taas seuraamaan Heijastin ohjelmaa. Niin kuin laulusta kuulimme, olemme täällä nyt viettämässä Suomen itsenäisyyden juhlaa. Ja niin kuin tämä Irja ja Olli Pyykkö lauloivat, taakse jäi synnyin maa. Niin se on meiltä kaikilta jäänyt taakse se rakas Suomen maa. Ja niin mielellämme sitä varmaan kaikki muistelemme ja tässä ohjelmassa saamme kuullakin kaunista ohjelmaa, jolla haluamme kunnioittaa ja muistaa kotimaatamme. Täällä on tänään meillä vieraana Mari Hilja. Hänellä on oikein kaunis runo meille myöhemmin. Ja sitten saamme myöskin kuulla lisää Irja ja Olli Pyykön lauluja. Ja sitten tietenkin Esa Suojalalla, pastorillamme, on myöskin hyvä sana tälle kertaa. Minulla on tässä niin meidän seurakuntamme joulukuun kalenteri, ja halusin tästä lukea muutamia tai ilmoittaa muutamista tilaisuuksista, jotka ovat tulossa joulukuussa. Ja haluan kehottaa teitä kaikkia, että pankaa vaikka ylös kalenteriin nämä, että muistatte tulla mukaan. Ensiksikin 4.12. on Mauno Kaihlakodilla hartaushetki kello 13.15.
kotitalon hartaushetki kello 14, Suomi Eestimaijalla laulun ja sanan ilta kello 19. Tämä oli siis 4.12. Ja sitten 6.12. on evankeliumin ilta ja rukousta kello 19. Mukana ovat myöskin sitten Olli ja Irja Pyykkö, jotka nyt juuri tässä lauloivat ja laulavat edelleenkin. He ovat taas tulossa tänne Suusetmariihin. Ja sitten on sitten seuraavana päivänä 7.12. Suomen itsenäisyyden 80-vuotisjuhla kello 14 Peoplesin kirkolla 424 Second Line. Ja sitten myöskin meidän 8.12. laulujen ilta kotitalolla kello 19. Ja seurakunnan joulujuhla, johon ovat kaikki tervetulleita. Ja tämä on 14.12. kello 17. Ja sitten siellä on myöskin tarjoilu. Että olette kaikki sydämellisesti tervetulleita. Ja nyt me tässä niin Mari Hill on tässä minun vierelläni ja keskustelemme hiukan tästä Suomen itsenäisyydestä ja mitä se meille merkitsee. Mari Hill, miten sinä ajattelet yleensä Suomen itsenäisyydestä ja mitä se sinulle merkitsee? Se merkitsee tietysti just sitä, että saa iloita, että on itsenäinen Suomi. Mm. Ja etenkin silloin, kun on nähty sota-aika ja kaikki se mitä silloin nähtiin ja koettiin, minun karjalaisia ja niin osaa kiittää ja olla iloinen itsenäisestä Suomesta. Niin, vaikka olemmekin lähteneet tänne ja jättäneet tämän synnyinmaamme, niin se ei sunkaan tarkoita sitä, että olemme halunneet unohtaa synnyinmaamme ja mitä se meille kaikille merkitsee. Että suomalaisia me olemme, vaikka me olemmekin Kanadan kansalaisia täällä monet, niin kumminkin Suomi on meille kaikille todella rakas. Kyllä. Ja olemme myöskin ylpeitä siitä. Minä ainakin olen ylpeä siitä, että olen suomalainen. Niin olen minäkin. Niin. Miten sinä muuten muistelet lapsuudessasi? Olethan ollut kumminkin, minkä ikäisenä olet tullut muuten Kanadaan? Et oletko ollut täällä jo aika kauan? Minä olen ollut täällä 38 vuotta niin, ja minä olin jo vanha silloin, kun minä tulin. Niin. No kumminkin sit muistat, minkälaisia itsenäisyyspäiväjuhlia olet viettänyt tai millä lailla olet viettänyt itsenäisyysjuhlia tai yleensä, miten Suomessa vietettiin siihen aikaan? Onko sulla mitään tällaisia muistoja mielessä? Tietysti itsenäisyysjuhlat on aina pidetty Suomessa, mutta niin. Minun lapsuuden ajan itsenäisyysjuhlista ei ole muistoa. Mutta sitten kun minä olin semmoinen teenageri, niin veljeni kanssa niin lähdettiin hevosella Pyhäjärven kirkolle. Ja sinne kirkolle oli 25 kilometriä matkaa ja me oltiin itsenäisyyspäivän juhlan Jumalan palveluksessa kirkossa. Ja sitten niin suojeluskuntatalo oli sitten siellä matkan varrella ja me poikettiin siellä myöskin illalla, että tämä oli minun semmoinen itsenäisyysjuhla kotiseudulla, mitä me en varmasti sen jälkeen en siellä viettänytkään. Niin, tämmöinen on jäänyt mieleen. Tämmöinen on jäänyt mieleen. Entä teillä kotona, oliko teille mitään sellaista, että niin hiljennettiin millä lailla viettämään? Ei varmasti, koska tai minulle ei ole ainakaan jäänyt minkälaista muistikuvaa siitä. Niin. Että. Joo. Mä aina muistan meillä vähän niin, laitettiin ehkä juuri tällä lailla, niin äiti laittoi sinisiä kynttilöitä palamaan ja meillä oli kaunis lipputanko, joka isä oli itse laittanut ja sitten lippu pantiin tankoon ja useasti ehkä pyydettiin vieraitakin. Mä muistan, että meille tuli ehkä vieraita ja miehet muistelivat menneitä ja sotaa ja niin edelleen ja sitä kovasti kyllä se on suomalaisessa mielessä säilynyt niin valtavana ja oli tämä meidän itsenäisyytemme, miten tärkeää se oli. Ja on se kyllä ihmeellistäkin, että
niin kuin tässä laulussa oikeastaan juuri kuultiin, minun kansani, Jumala haluun, aina halunnut varmaan puhua suomalaisille ja varmaan ollut meidän johdottamassa siis Suomen kansaa ja tähän itsenäisyyteenkin. Mm-hmm. Pieni kansa, siis sehän on aivan ihmeellistä, että niin pieni kansa kuin Suomi niin on voinut voittaa itsenäisyyden. Niin valtavan sodan. Niin, valtavan sodan. Niin, kyllä meilläkin sitten nyt, kun minä olen ollut jo iso ja maailmanhartioilla ja kotona, niin itsenäisyyspäivänä niin on itsenäisyyspäivä on pidetty pyhäpäivänä. Niin joo. Silloin me niin tehty töitä. Kyllä. Oikeastaan täällä vieraalla maalla kun olemme, niin täällä sitten voi olla että näin ihmisenä niin me vietämme, se on meille arvokkaampi juhla vielä ehkä kun siellä kotimaassa niille meidän heimovelille. Voi olla, että ei ne siellä niinkään kaikki niin hiljennystä viettää, mutta täällä varmasti, koska ollaan pois sieltä kotimaasta, niin se on niin valtavan tärkeä ja suuri juhla meille. Joo, siellä se on tietysti semmoinen luonnollinen, että sanoisinko jokapäiväinen asia. Niin, ehkäpä. Meille se on tämmöinen juhlatapaus. Kyllä, ja etenkin varmasti niin vanhemman polven ihmisille vielä enempi. Tietenkin nuoret, en tiedä millä lailla suomalaiset Suomessa kouluissa yleensä nyt puhutaan enää niin paljon näistä asioista, mutta minä muistan lapsuudessa, niin meitä todella innostettiin ja meihin istutettiin isänmaallisuutta valtavasti siihen aikaan. Et en tiedä, miten tämä tänä päivänä on, että nythän on Euroopan juniot ja niin edelleen, että voi olla, että vähän muuttunut. Ja sitten sinä olet niin paljon nuorempi, että sitä on tietysti vähän toisenlaista. Niin, varmasti joo. Että niin, tietysti silloin sodan aikana etenkin, niin Suomihan nyt oli saanut itsenäisyyden, mutta se oli vaarassa hävitä ja siitähän sitä taisteltiin. Mm. Sinä varmaan muistat noita aikoja hyvin tuota sota-aikaa. Joo, me elin vissiin ihan sellaista parhainta nuoruutta siihen aikaan, kun sota oli. Millä lailla jouduit muuten kärsimään tästä sinun elämässä? Sanoit, että olet Karjalasta, joudut siis lähtemään evakkoon. Mm-hmm. Niin. Joo, ei ne minun kärsimykset niin suuret ollut. Minä olin siinä iässä, että ei tullut surupuseen. Niin, se on ihan asia jo siinä iässä. Niin. No kuule muuten Mari, niin sinä muuten sitten kanssa niin olet löytänyt Jumalaa vasta täällä mantereella, niinkö? Minä olen. Niin. Olen ja se... Sanoisin, että Jumala ei saanut minua muualla kiinni kuin täällä Kanadassa, niin. Ja sen takia me olemme täällä. Niin. Että se on se kaikkein ihanin asia, eikö? Ja kaikkein tärkein. Kaikkein tärkein. Niin. Että vaikka olisi miten, niin kuitenkin tämä usko Jumalaa. Kuinka monta vuotta olet ollut muuten uskossa? Kolmekymmentäseitsemän vuotta. No sitten tulit uskoon aivan heti, kun olet tullut Kanadaan, niinkö? No joo, niin tulin. Kiitos Herralle. Joo. Niin. Me ollaan kyllä täällä ennenkin siitä varmaan puhuttu, mutta siitä on varmasti aika kauan aikaa. Millä lailla tulit uskoon? Ihan silleen nopeasti. Ihan silleen nopeasti, että minulle tuli niin kova hätä ja halu. Me oli pitkän aikaa koko elämäni oikeastaan en ihmetellyt ja... Pikkusen kaden mielellä katsonut uskovia ja ihailun niitä ja aina ajattelin, että mitenkä tullaan uskoon, mutta kun en mä voinut keneltäkään kysyä, kun mä olin niin ujo, niin sitten kun mä olin jo täällä ja olin jo sitten jo vanha, sitten tuli se, että nyt tai ei koskaan, että nyt minun täytyy mihin tehdä ratkaisu. Mihin menit sitten, millä lailla tai? Minä aloin käydä kirkossa ensin ja Jumala puhui minulle, pappi saarnasi aina minulle, kun oltiin kirkossa. Se on ihana, sitten minä jouduin sen ratkaisun paikalle, kun mä ajattelin, että mä kuvittelin, kun mä menin kirkkoon, että kaikki on siellä uskossa ja minä vaan muukalaisena. Ja mä halusin kanssa tulla uskoon. Mm-hmm. Ja
Mutta sitten kerran mä niin pyysin pappia, että mä puhun hänen kanssa ja siinä kävi sitten niin, että kun mä ajattelin, että kun pappi tulee, niin jotakin tapahtuu, mutta ei tapahtunut mitään. Mutta minulla oli kauheat taistelut siinä sitten, että mitä mä sitten niin puhun, kun pappi tulee. Niin, niin. Mutta mä ajattelin, että jos tapahtuu jotakin, niin hyvä on, mutta jos ei tapahdu mitään, niin minä olen menossa helvettiin. Mm-hmm. Tämä oli sellainen semmoinen. Ja sitten kun mä laitoin oven kiinni papin menon jälkeen, niin mä ajattelin, että niin, että mä oon nyt sitten helvettiin menossa. Mutta sitten mä ihan niin kuin kuulin äänen, mikä sanoi, että etkö sä vieläkään usko. Ja siinä hetkessä mä niin polvistuin oman olohuoneen tuolin ääreen ja annoin elämäni Herralle, tai pyysin häntä, että tulee ja ota minut tällaisena kuin olen. Ja rauha lankesi siihen. Rauha lankesi. Mm. Mä oikeastaan ihmettelin sitten, että sitä, että oli niin valtava ilo ja rauha. Ja sitä, että näinkö lähellä se olikin. Ja mä kaikki nämä vuodet niin etsinyt ja kysellyt hengissä. Niin. Sitten se oli ihan vierellä. Joo, mutta niinhän se onkin. Että niin monta kertaa ihmiset ajattelee, että se on niin kamalan vaikeaa. Että se on niin vaikeaa, että mistä sitä nyt pitää lähteä jostakin hakemaan tuolta täältä. Mm-hmm. Ja eikä me ymmärretä, että niin Jumalahan meidän kanssa aina. Ja aina on. Aina, joo. Näin on. Että ei meidän tarvitse lähteä mistä hakemaan, kunhan me vaan pyydämme häntä tulemaan meidän elämään ja meidän sydämiin. Mutta tämä meidän täytyy tehdä, että meidän täytyy itse tehdä tuo päätös. Sitä ei voi tehdä meille kukaan muu. Kyllä. Mm. Ja tosiaan, niin, että ihminen turhaa hakee sitä kaukaa. Mm. Että kun vaan nöyrtys Jumalan eteen ja sanoisi, että tässä. Otat tällaisena. Näin on. Mm-hmm. Ja tänä päivänäkin, niin se on Jumala rakastaa suomalaisia samalla lailla kuin hän rakastaa tietysti kaikkia maailman ihmisiä. Mm-hmm. Ja haluaa, että jokainen suomalainen löytäisi pelastuksen ja tulisi uskoon. Ja uskoon täytyy tulla. Usko ei ole vaan jotain, että me ollaan uskossa, vaan uskoon täytyy ihmisen tulla. Näin on. On varmaan paljon ihmisiä, mitkä ajattelee, että he on uskossa. Niin. Minäkin ajattelin kyllä oikeasti. Minä ajattelin silloin, että olin niin kuin uskovainen, että mä olen kristitty ihminen ja niin edelleen, mutta mä en ollenkaan ymmärtänyt sitä, että niin ennen kuin Jumalan pyhä henki osoitti minulle, että minä en ollut vielä uskossa ja tajusin, mitä minun täytyy tehdä. Minun täytyy itse tehdä tämä ratkaisu ja pyytää Jeesusta tulemaan minun sydämeen. Minä olin paljon käynyt kirkossa nuoruudessa ja tosiaan niin hapuilu tänne taivastielle, niin. mutta se siirtyi aika pitkään, että me olin 40 vuotta vanha, kun me tuli usko. Mutta kuitenkin, niin vaikka mä olin kuinka paljon ollut kirkossa ja meillä kotona kävi puhujia, mitkä oli maallikkopuhujat pitämässä seuroja, en mä koskaan... Niin. Tullut se ajatus, että mä olisin uskossa. Niin. Mä aina kipuilin siitä, että minä en ole. Joo, se olisi, oikeastaan voi ihan kehottaa ihmisiä, jos jollakin on tällainen mielikin, että niin, et keskustella pastorien kanssa ja jonkun uskovaisen kanssa, että niin, millä lailla ihminen tulee ja voi tulla uskoon. Ja alkaa lukea Raamattua. Näin on. Eikö? Ja Raamatun sanakin on niin erilaista. Se aukenee, Jumala aukaisee sanansa ja silloin me voidaan tästä saadaan ravintoa joka päivä. Joo. Ja siitäkin, että ihmiset menis kuuntelemaan, niin juuri. Kun usko tulee kuulemisesta. Aamen. Jumalan sanan kautta. Kyllä, näin on. Mm. Nyt muuten, Mari, niin me jäädään kuuntelemaan tässä niin, laulu, kaunis laulu, ja sitten sen jälkeen sinä olet luvannut lukea kauniin runosi meille vielä. Eikö niin? Hei. Kyllä, joo. Ja kiitos, kun olet täällä tänään. Niin. Ole hyvä. Herra, auta mua, rukoilen.
uutta voimaa. Yksin en enää jaksa eteenpäin. Herra, heikko on, johda mua matkallani. Muuten taipaleen tälle jään. Mä luulin ennen kaiken yksin voin. Uskoin oma apu paras on. Vaan viimein tunsin omat voimat loppuun. Siksi eteesi mä polvistun ja pyydän Jeesus, auta mua. Kätesi, kun mä tunnen kädessäni, tiedän vielä aamun koittavan. Mä luulin ennen kaiken yksin voin, uskoin oma apu paras on. Vaan viimein tunsin omat voimat loppu on. Siksi eteesi mä ponnistun ja pyydän Jeesus, auta mua. Siksi eteesi mä ponnistun ja pyydän Jeesus, auta mua. Siksi eteesi mä ponnistun ja pyydän Jeesus. Luoksesi tulemme, me muistamme syntymämaata. Siellä kehtomme kerran on keinunut, sitä emmehän unhoittaa saata. Siellä lapsuuden leikit leikimme, monet ehdimme nuoruuden ikään. Meidän sielumme painui kuvasi, sitä ei sieltä riistä mikään. Me muistamme ankeat aikasi, sodan kauhut ja tuskasi silloin, kun poikasi taisteli rajoillas, sinun eestäsi rintarinnoin. Kuka voisikaan mitata hinnan sen ja kärsimyspäivien luvun? Moni matkansa teki viimeisen, se kohtalo oli tämän suvun. He uhrinsa kallemman antoivat, eestä kodin ja isänmaan. Siksi juhlaan tähän me tulimme, heidän muistoaan vaalimaan. Tänään veteraaniveljet täällä, myös teidän on juhla tää. Me tahdomme teitä kiittää, teidän mieltäne lämmittää. Sodan ahjossa olitte jokainen. Niin monta pitkää vuotta. Me kaikki täällä tiedämme sen. Siellä ette olleet suotta. Siniristimme vapaana hulmuaa yhä Suomen taivaan alla. Sen maine on kauaksi kiirinyt. Se on tunnettu maailmalla. On Suomemme vapaa ja itsenäinen. Se tänään on juhlan aihe. Koti Suomi rauhassa rakentaa, sieltä poissa on sodan paine. Me lapsesi, kauaksi lentäneet, sua muistamme kiitosmielin. Ja rakkaudesta me tunnemme, sitä ei voi kertoa kielin. Siksi nöyrästi hiljaa pyydämme vain, oi Jumala. Kaitsija kansojen, sua kiitämme synnyinmaasta.
oi siunaa ja varjele Suomeamme. Anna rauha sen rajoille aina. Kiitos, että kerran kotiin saanna tullaan. On silloin kaikki myrskyt tauonneet. Huomaan täysin valkoinen on puku mulla. Ei tahraa pienintäkään missään näy. Sinne päästä tahdon, siksi nostan katseen taivaaseen. Ja syömeni myös yhtyy kiitokseen. Kiitos, että kerran kotiin saanna tullaan. On silloin kaikki myrskyt tauonneet. Kiitos, että kerran kotiin saanna tullaan. En kaipaa tänne sieltä milloinkaan. Tiedän taivalaitumella paimen mulla. Mä seurassaan saan olla ainiaan. Siellä luona elon virran kanssa toisten pyhien. Saan viettää iäisyyden, tiedän sen. Kiitos, että kerran kotiin saanna tullaan. Silloin kaikki myrskyt tauonneet. Kiitos, että kerran kotiin saanna tullaan. Voin taakse jättää kärsimysten maan. Tiedän, Jeesus, että rakkaus on sulla. Kun puolestani kävit kuolemaan. Kestit pilkkahuudot viinin katkeran, ja mulle annoi kodin taivaan. Kiitos, että kerran kotiin saanna tullaan. On silloin kaikki myrskyt tauonneet. Ristin naulat kestit pilkkahuudot.